Täällä kotimaassa Säteilyturvakeskuksen mukaan lähes puolet päivittäisen ruoan sisältämästä radioaktiivisesta säteilystä tulee maidosta tai maitotuotteista. Maidon kohonneiden kesiumarvojen arvellaan säilyvän nykytasolla ensi kesään saakka. Naudanlihan säteilyarvot ovat nyt 100-200 becquereliin kiloa kohti. Korkeimmat säteilylukemat keskimäärin 700 becquerelia on mitattu poronlihasta sekä sisävesikaloista. Tšernobylin onnettomuuden säteilyannos vastaa Suomessa määrää, joka saadaan luonnosta puolessa vuodessa.